viimeisten viikkojen ja viimeisten kuukausien ajan. Joo, siinä on nyt vouhotettu nuotten kalluppien kanssa aivan niin kuin ne jotakin ratkaisisi, että vaikka kallupissa on ollut keskinäisen suuria heittoja, niin silti niihin kaikkiin on uskottu. Tosi naurettavaa tuollainen. Mutta nyt pian tulee vähän isompi kalluppi. Kuten nähdään, siellä Olli Rehn tukijoukkoinen odottaa 10 sekuntia aikaa. Ollin kurjuus. Tämä jännittävä hetki. Aivan kohta saamme ennakkoäänet ruutuun. Ja tässä ne tulevat. Stubb 28,3, Haavisto 25,8, Halla-aho 16,1, Rehn 15,5, Andersson 5,4. Kyllä paljon tuloa tämän päivänä heilahuttamaan. 1,6, Harkimo 0,5. Kyllähän tämä kansa tyhmää on, kyllä mä sen oon aina tiennyt, mutta ei se nyt on tyhmää.